Tervitukset Muhun viinit alusta, eli terveisiä Muhun viinitilalta. Mun nimi on Pekka Peke Eloranta ja mä teen täällä viiniä. Tässä on mun viime vuoden Pinot Noir tankkinäyte. Mä pidän täällä Muhun saarella tosiaan pohjoista viinimatkailutilaa ja mä alkaa nyt 10. kausi ja mä rakastan tätä. Tää Muhu on ihan mielettömän kaunis paikka, tämmönen luonnon kaunis paikka, pieni idyllinen saari ja oikeastaan kaikki nämä Viron länsirannikon saaret on mukavia paikkoja. Löytyy jos jonkinnäköistä pitkää hiekkarantaa, vehreitä lehtimetsiä, tämmöistä nummen tyyppistä perinnemaisemaa. Ja majoitustahan täältä löytyy ihan tämmöistä kartanotason luksusmajoituksesta vähän vaativattomampaan majataloon ja ihan tämmöiseen glamping-juttuihin myöskin. Ravintolatarjonta on kehittynyt kaikilla saarilla, ainakin näillä pääsaarilla, niin viime vuosina huimasti ja löytyy tosi idyllisiä laadukkaita ruokapaikkoja ja tapahtumia. Saarenmaallahan on aika aktiivista kesällä, on erinäköistä tapahtumaa. Tietysti suomalaiset rallikansaa, niin Saarenmaan ralli voi kiinnostaa ja ehkä yksi kuuluisimpia varmaan on Saarenmaan oopperapäivät, hieno oopperajuhla. Sitten voisi mainita ehkä Mustialan festivaali, mikä on tämmöistä vähän korkeakulttuurisempaa musiikkia eri puolilla Saarenmaata kesällä konsertteja. Varmaan täällä meidän Muhun viinitilallakin yksi konsertti taas ensi kesänä järjestetään. Sitten täällä Muhun saarella on Juujääb, tämmöinen vähän uuden musiikin tai maailman musiikin festivaali aikuisempaan makuun, joka vuosi tullut käytyä. Ja sitten on vähän tämmöisen nuorekkaampaan makuun tai tämmöisen tanssimusiikin ja niin kuin klubimusiikin ystäville, niin on ihan käsittämättömän hieno festivaali Island Sound heinäkuun lopussa tuossa Orissaaressa ihan Muhun viinitilan lähellä. Siellä on, se on tämmöisellä niemellä meren päällä tämä tapahtuma, että siellä on tullut kanssa joka vuosi käytyä ja varmaan tänäkin vuonna mennään. Meillä on yleensä talo esimerkiksi täynnä näitä festivaalikävijöitä. Mutta kaiken näköistä täältä tosiaan löytyy ja suosittelen vierailemaan, eli nähdään Muhun saarella ensi kesänä ja tere tulemasta.